Moi vaan taas. Olen tässä pohdiskellut sitä, että mikä voisi olla semmoinen, onko se sitten 4. kokonaisuus, joka täydentäisi noin mun ajatukset, jotka lähtee siis siitä, että mun näkemyksen mukaan universaali tietoisuus on olemassa ja Raamattu näyttää sisältävän viestin, niin kuin vahvimman viestin tältä universaalilta tietoisuudelta. Ja on puhunut siitä, miten on perusteltua ajatella, että siellä takana on sanoma myös tämän ajan ihmisille. Olen puhunut siitä, mikä on se sanoman perusajatus. Se, että se kertoo hyvän ja pahan suhteesta. Se kertoo myös siitä, mihin meitä kutsutaan. Valitsemaan puolemme hyvän puolella, rakkauden puolella, armollisuuden puolella. Ja se sanoma voidaan kiteyttää siihen, ja se kiteytyy siihen, ja se kasvaa siitä, mikä oli Jeesuksen opetuksen ja elämän anti meille. Semmoinen anti, että se ei ole tietoa, se ei ole pelkkää ymmärrystä, vaan se on semmoista salaperäistä vaikutusta, mikä kun Jeesus puhuu omaan ruumiinsa syömisestä ja verensä juomisesta, niin tämän sanoman nauttiminen, hänen Jeesuksen sanojen kuunteleminen, hänen elämänsä esimerkin itsensä imeminen, niin kuin syömällä, juomalla, ja sen kokonaissanoman, senkin, että tämän sanoman vahvistuksena on niin monta asiaa, jotka on ihan tieteellisesti historian, tähtitieteen, kaikkien näiden kautta, niin se on niin kuin vesileima, joka osoittaa, että siellä takana on korkeampi voima. Ja sitten puhun myös siitä, miten Jumala on 3. persoona, Pyhä Henki, toimii myös tänä päivänä ja voisi toimia enemmän. Niin kaiken ton päälle lisäksi niin on ajatellut, että haluaisin tallentaa ajatuksiani siitä, minkälaiseksi tai mihin suuntaan meidän elämäntapa, tämän sanoman tulkinta, voidaan puhua semmoisesta kuin etiikka, moraali, niin mitä ajatuksia mulla on siitä, minkälaiseen elämisen tapaan, lähimmäisten huomioimiseen ja luomakunnan huomioimiseen tämä sanoma on meitä niin kuin johdattamassa, taivuttamassa. Kun yksi syy, minkä takia mä oon ollut hiljaa näistä ajatuksista, on juuri se, että noi asiat, joilla mä perustelen sitä,
että Jeesus on oikeasti ollut y- yliluonnollinen ja että Torinon liinat hyvin vastaan sanomattomasti osoittaa, että Jeesus Kristus on ylösnoussut. Niin tämä sanoma ja nämä väitteet helposti voisin kuvitella ja on pelännyt, niin otetaan niiden, ilmaistaan nyt näin rumasti, että vallanhalusten uskonnollisten kristillisten liikkeiden keppihevoseksi. Kun mun vahva käsitys on se, että nämä kristilliset liikkeet on ollut sokeita näille näkökulmille juuri sen takia, että ne liittyy myös niin kuin kokonaissanoman tulkitsemistapaan. Ja jos kristillinen liike perustaa sen sisäisen rakenteen semmoiseen niin kuin vallankäyttöön ja ihmisten ajatusten hallitsemiseen, niin silloin on sokea myös näille asioille. Ja mä joudun luottamaan tähän kaikkivaltiaiseen voimaan, siihen persoonalliseen rakkauteen, universaaliin tietoisuuteen, pyhään henkeen, siihen lupaukseen, että Jeesus on luvannut olla meidän kanssa kaikki päivät maailman loppuun saakka. Ja siis sanoman olennainen osa väite on se, että tämä maailman aika loppuu. Eskatologia. Niin. Joo, ajatus katkesi, mutta niin, tähän kokonaisuuteen kuuluu erilainen tapa suhtautua etiikkaan, seurakuntaelämään tai siis ihmisten välisiin suhteisiin. Erilainen kuin minkälaiseksi nämä moninaiset uskonnolliset, kristilliset tai muut uskonnolliset liikehdinnät ja liikkeet ja kuppikunnat, minkälaisiksi ne on muotoutunut ja millä tavalla siellä sanomaa ylläpidetään. Ne ei ole täysin yhteensopivia mun nähdäkseni sen näkökulman kanssa, jonka mä olen kokenut tässä sanoma vaikka isolla kirjoitettuna, niin olennaisimpana. Ensimmäinen asia, mikä mulla nyt tästä tulee mieleen, on se, että siis näitä on kyllä kristillisessä kentässä ja on olemassa liikkeitä, jotka korostaa näitä asioita, mutta se ensimmäinen asia on niin kuin henkilökohtainen suhde, henkilökohtainen usko, henkilökohtainen vuorovaikutus. Siis sellainen ajatus, että ihminen, menisin sanoa, että parhaimmillaan, mutta ei tämä nyt ole mikään paremmuuskilpailu. Mutta no sanotaan niin, että parhaimmillaan ihminen Jumalan lapsena on sellainen, joka itse haluaa, jos olisi mahdollista, niin haluaisi mennä sinne erämaahan kuuntelemaan Jeesuksen puhetta. Että on ihan semmoinen henkilökohtainen halu, että ihan itse haluaa oppia tuntemaan, että mitä maailmankaikkeuden universaali tietoisuus, minkälainen hän on, ottaa vastaan se sanoma, että tämä universaali tietoisuus, jossa me todellisuudessa ollaan ja
joka läpäisee meidät ja me läpäisemme jumalallisuutta tässä omassa kehossamme ja omassa elinpiirissämme. Niin mikä on se sanoma, mikä on se mentaliteetti, mitä se rakkaus tarkoittaa, niin että me haluamme parhaimmillaan niin henkilökohtaisestikin päästä siitä kärrylle. Ihmiselle on hyvin tyypillistä se, että me halutaan ja tarvitaan yhteyttä toisiin ihmisiin. Ja kaikkiin näihin hengellisiin asioihin suuntaudutaan toisten ihmisten kautta. Eikä siinä sinänsä ole mitään väärää. Siinä on just se, että silloin kun me suuntaudutaan hengellisten asioiden tutkiskeluun ihmisten yhteisöjen kautta, niin silloin me altistutaan myös sille peri-inhimilliselle halulle ja pyrkimyksellä vallankäyttöön, ohjata samanlaisiin ajatuksiin, samanlaisiin sanamuotoihin, toisten mallin mukaan ihmisten kohteluun. Ja sitten tämä vaikuttaa kaikkeen niin kuin ihan politiikkaan, kaikkeen. Siihen, miten me kulutetaan, mihin me käytetään meidän aika, se kuinka tärkeää meille on se, että me ei vaan erottauduta muusta porukasta. Että me tunnetaan, että me saadaan olla rauhassa, kun me täytetään sellaiset tietyt standardit tai mitat sen porukan viitekehyksen reunaehdot, jonka sisällä meillä on semmoinen illuusio, että me ollaan niin kuin turvassa ja voidaan olla rauhassa. Tämä on se hyvin inhimillinen, perinteinen tapa elää. Ja silloin meidän olisi hyvä ymmärtää, että ihmisyys keskimäärin on sen ympäristönsä tuote. Että meillä ei ole vapaata tahtoa näin niin kuin yleisesti ottaen. Ihminen, joka elää maassa, jossa on vahva yhtenäiskulttuuri, hänestä tulee sen kulttuurin tuote. Tai jos perheessä on vahva kulttuuri, hyvin usein se sama kulttuuri, uskonto, poliittinen näkemys, se kopioituu. Ja hiukan paremmassa muodossa on olemassa melko selkeitä eri vaihtoehtoja ja ihminen valitsee helposti niistä sitten itselleen sopivan viitekehyksen ja ajattelutavan ja valitsee tiedon lähteet sen perusteella, että se mielenrauha siinä eteen tulleessa omaksutussa tai paremmassa tapauksessa sitten itse valitussa maailmankuvassa, että se siinä pysyminen, niin että se onnistuu. On ymmärrettävää, että semmoinen ajatus, että joka hetki olisi valmis luopumaan ihan mistä tahansa oman maailmankuvansa palasesta, niin se on varmaan ihmisille rankka. Olisi rankka. Mutta itse asiassa mä koen, että olisi hienoa, että ihmisillä lisääntyisi halu, kunnianhimo. Ei kunnianhimo välttämättä inhimillisessä osaamisessa en varsinkaan tämmöisessä kuluttamisessa ja varallisuuden, arvostuksen tai tämmöisen hankkimisessa. En siinä, vaan kunnianhimo siinä, että haluttaisiin nähdä vaivaa sen eteen, että pohdittaisiin, tutkittaisiin, etsittäisiin sitä, mikä on perimmäistä täällä maailmankaikkeudessa, meidän elinpiirissä. Ja että me sen kautta oltaisiin valmiita
ää, noin niin kuin arvioimaan joka hetki uudelleen meidän suhtautumistapaa myös toineen toisiimme ja luomakuntaan. Ja jos me tuossa nyt aikaisemmin jo sanoin, että on vahvoja merkkejä siitä, että universaali tietoisuus on ottanut ihmiskuntaan tähän asti sen arvioinnin mukaan kaikkein vahvimmin todistein vakuuttaen, kaikkein voimakkaammalla tavalla, niin siinä, mitä niin kuin Jeesus elämällään, syntymällään, opettamisellaan, mallillaan, kuolemallaan, ylösnousemisellaan, ja se, että Raamatussa on niin moni asia ennustettu, ja ne on toteutuneet, ja muistutaan aiemmasta tarinoinnista, niin siis sen, että Jeesus Raamattuun tallennettujen opetustensa perusteella perustelee nimenomaan, että Raamatussa on ennustettu Jeesuksen tulo, ja sieltä ne todistaa, että Jeesus on Jumalan lähettämä. Se, että Raamatussa on ennustettu ja Jeesus täytti ne ennusteet, ja johdonmukaisesti tämän mukaan myös Raamatusta on ihan oikein pyytäen Jumalalta viisautta ja Pyhä Henkeä selittämään niitä, niin siellä on tämän logiikan mukaan myös muita yliluonnollisia asioita, jotka voidaan historian tai luonnontieteen avulla niin osoittaa, että siellä on yliluonnollista tietoa. Niin tästä näkökulmasta siinä on helposti ristiriita tämän rakkauden sanoman ja kristillisten yhteisöjen moraalikäsitysten välillä. Ja se Raamatun opetus, jos me ajatellaan, että siellä on tämmöistä yliluonnollista viisautta, niin on vaikeata ajattelevan ihmisen ymmärtää esimerkiksi sitä, että jos tosiaan ajatellaan, että Raamattu käskisi, otetaan nyt esimerkki homoseksuaalien niin kuin elämän, vapaan elämän tyylin niin kieltämiseen, että se vaatisi sellaisen. Nimittäin, jos me halutaan olla rehellisiä, niin meidän pitää myöntää se, että tutkittu tieteellinen tieto antaa noin perusteet ajatella niin, että homoseksuaalisuus esimerkiksi on hyvin usein, niin se on ihmiseen olennaisesti muodostunut identiteetti, ja sitä ei voi muuttaa. Ja jos sitten Raamatun tekstin kokonaisuutta katsoo, niin on vaikea lähtökohtaisesti kieltää, ja tajuta, että minkä takia Paavali olisi toisaalta ollut Jumalan kutsuma apostoli, ja miten sitten toisaalta, miten hänen tämmöiset jyrkät homoseksuaalisuuden tuomitsemiset, niin miten ne olisi niin kuin rakkauden ja sitten tämmöisen totuuden rakastamisen, tieteen tulosten rakastamisen, henkilöiden rakastamisen, heidän sisäisten tuskiensa, kamppailuidensa, niiden kunnioittaminen, niin miten ne niin kuin lähimmäisenä ja yhteiskunnassa, miten ne voi yhdistää. Ja tähän kaatuu ihan syystä monen mahdollisuus edes lähteä uskomaan. Ja mä olen itse kamppaillut näitä asioiden kanssa, koska mä en ollut kohdannut tätä asiaa ennen kuin aikuisena.
Ja nimenomaan semmoisessa tilanteessa mä kohtasin sen. Niin, että se meni ihan niin kuin henkilökohtaisella tasolla mun sisimpään saakka. Oli just semmoinen vaihe, kun mulla oli kauhean into todistaa ihmisille, että Jeesus on oikeasti Jumalan poika. Ja siitä on Jumala nimenomaisesti jättänyt tieteenkin selvitettäväksi tai tiedettä hyväksikäyttäen voidaan osoittaa, että Jumalan sormenjälki todistaa, että Jeesus on Jumalan poika. Niin silloin tuli vastaan se tilanne, että tietyssä hetkessä ihminen, joka sanoi, että hän ei niin kuin henkilökohtaisesti voi kestää sitä, että hänen homoseksuaaleja seksuaaleja ystäviään tuomitaan kristittyjen taholta. Ja mä olen kiitollinen siitä, että siinä hetkessä se henkilökohtainen tuska lähimmäisestä, niin se meni tänne sisälle. Ja tämmöiset hetket, niin ne kutsuu meitä semmoiseen eettiseen kasvuun ja myös niin kuin tutkiskelemaan meidän eettisen ajattelun, valikoivan rakkauden laajentamisen kynnyksiä, syitä. Ja tämä menee nyt raamattukysymykseen. Jos mä väitän havaintojeni perusteella, että Raamatussa on asioita, jotka ennustaa asioita, jotka on tapahtunut ja tapahtuu meidän päivinä. Jos mä sanon, että mun mielestä ihan selkeästi siellä on Jumalan sormi. Ja jos ajattelen, että Jumala universaali tietoisuus ei voi olla eettisesti alempitasoinen kuin mihin ihminen kykenee. Ja sanoisin, että kiistattomasti eettisesti korkeampaa on tutkia ja myöntää se, esimerkiksi että homoseksuaalisuus on ihmisessä semmoinen olennainen osa, että sen niin kuin, halveksunta, niin se on väärin, sen tuomitseminen tuhoaa ihmisen. Niin miten niin kuin sen vanhan testamentin lakiusko, miten se yhdistyy Jeesuksen armonsanomaan, miten se yhdistyy siihen, että Jeesus oli kuitenkin hyvin tiukka, jopa tiukempi kuin vanhan testamentin lait. Miten siitä voisi loogisesti tulla sellaiseen näkemykseen, että tosiaan rakkaus ihmiskuntaan, ihmiseen, yksilöön, kunkin omakohtaisen tilanteen erojen huomioimiseen, luomakunnan kunnioittamiseen, niin miten se yhdistetään tähän sanomaan? Tai miten sehän pitäisi nousta sieltä, eikä vaan niin, että se jotenkin niin sanotulla purkkavirityksellä saadaan siihen toimimaan. Niin ensimmäinen asia, mikä mä siinä suhteessa tämä meidän etiikan taustan ymmärtämiseksi, mitä mä ajattelen, niin vanhan testamentin 10 käskyä, niin eihän voi ajatella, että ne on semmoisia hyviä perusohjeita. Ja siinä vaiheessa, kun ihmiskuntaa niin kuin kasvatetaan, niin ne niin kuin kasvattaa oikeaan suuntaan, mutta ne on hyvin niin kuin karkeita, ei mitenkään hienovaraisia tai sofistikoituneita ohjeita, jotka soveltuisi joka hetkeen. Ja sitten vanha testamentti, ja itse asiassa mä ajattelin, että siihen asti, kun Jeesus ristiinnaulettiin. Ja mehän tuossa aikaisemmin sanoin, että Jeesuksessa Jumala ristiinnaulitsi pahan puolensa. Mä en sitä tässä käy uudestaan läpi.
Mutta se, että saatana syöstiin siinä yhteydessä alas taivaasta, sen jälkeen saatana ei ollut siellä syyttämässä ketään, eikä myöskään muovaamassa niitä ohjeita ja lakeja, mitä ihmiskunnalle sieltä taivaasta annetaan. Eli semmoinen tiukka lakiusko, ohjeiden noudattaminen, niin se on niin kuin saatanalle ominaista. Tämä on mun niin kuin semmoinen yksi perusväite tässä. Kaavamaisuus, tiukkuus, farisealaistyylinen, loppuun asti tiukasti Jumalan ohjeiden seuraaminen, niin se on itse asiassa saatanallinen tapa palvella ja palvoa Jumalaa. Ja miksi? Se on siksi sitä, että sellaiseen suhtautumistapaan sen alle jauhautuu kaikki yksilöllisyys, kaikki heikkous. Siitä seuraa armottomuus, rakkaudettomuus. Ei aina ja välttämättä, mutta hyvin usein kyllä. Se väistää juuri ne ihmiselämän kulminaatiopisteet, missä meissä voisi kasvaa se erityisen hienovarainen empatia, välittäminen, nyanssien, yksilöllisyyden ja vastaavan erottamisen taito, kunnioitus ja rakkaus. Ja mä pidän mahdollisena, että jopa Jeesuksen opetukset, jotka hän antoi ennen ylösnousemustaan, niin niissä oli mukana se kovuus, mikä siellä oli rivien välissä, niin se oli osittain sitä, että laki ja profeetat, niin kuin Raamatussa jossain sanotaan, on niin kuin, no ne oli Johannes Kastajaan saakka, mutta ne oli ehkä myös jonkun verran mukana siihen asti, kunnes Jeesus oli ristiinnaulittu, tapettu ja hän oli ylösnoussut. Ja sen jälkeen meitä kutsutaan syömään ja juomaan sitä Jeesuksen opetusten ja elämänmallin ja armollisuuden ja esimerkiksi sen, että Jeesuksen luona viihtyi hänen eläessään kaikki niin sanotut syntiset aviorikkojat ja publikaanit, eli valtaa pitävien roomalaisten kätyreinä toimivat veronkeräjät. Eli se olisi niin kuin se yksi näkökohta, millä voi hiukan lieventää sitä tavallaan kaavamaisten ohjeiden siunaamista, joka Jeesuksen opetuksessa näytti olevan. Mutta toisaalta Jeesus kyllä selkeästi sanoi, että jollei teidän vanhoja käännöksiä, mä nyt lähinnä muistan, vanhurskautenne, eli siis Jumalalle kelpaavuutemme, täydellisyytenne, jolle se on ollut paljon parempi kuin fariseusten, eli kaikkein innokkaimpien juutalaisten maallikoiden, uskonnollisten aktiivien vanhurskaus, Jumalalle kelpaavuus, niin se ei riitä mihinkään. Ei näe Jumalan valtakuntaa, jos meidän tapa seurata, etsiä Jumalan tahtoa on ihan eri tasolla kuin mitä on sellainen kaavamaisten ohjeiden, jotka kylläkin löytyy Raamatusta, niin niiden seuraamisen täydellisyyteen pyrkiminen, niin se ei riitä mihinkään. Tämä on sitten kyllä, tätä ei niin kuin niissä kristillisissä kulttuureissa, missä mä olen aikanaan liikkunut, niin sitä ei juuri opetettu, sitä ei käsitelty, sen edessä ei niin kuin nöyrytty, että se ohjeiden etsiminen Raamatusta, se on yhä farisealaisuutta.
Ja se, että Jeesuksen sananvaihtoa ja sitä kritiikin määrää, mitä Raamattuun on tallennettu, joka Jeesuksella kohdistuu fariseuksiin, niin jos me ajatellaan, että se on universaalin tietoisuuden meille antama sanoma, niin ei se ole minään historiatietona siellä sen takia, että me nyt voitaisiin, voi oli ne hirveitä ne juutalaiset silloin, kun ne oli. Ei, se on siellä sen takia, että se on niin perusinhimillistä, että ihmiset, ja varsinkin ihmisyhteisöt, seurakunnat, hengelliset yhteisöt, silloin kun se porukka kiinteytyy, vakioituu, niin se on ihan perinteinen, valitettava kehityskulku, että niistä tulee semmoisia pilkunviilaaja porukoita, jotka jos jollain tavalla aina löytää jotkut semmoiset ohjeet, elämäntapaohjeet tai ajattelutapaohjeet, joista poikkeamista aletaan sitten arvostella ja hyljeksiä. Ja tästä mentaliteetistä esimerkiksi johtuu nämä munkin nuoruudessa läheisten yhteisöjen naispappeuden vastustaminen, niin se johtuu ennen muuta tästä niin kuin halusta löytää joitakin, inhimillisestä halusta löytää jotakin selviä ohjeita, joiden noudattaminen on loppujen lopuksi niin kuin se mitta, jolla mitataan ja arvioidaan ihmisten välisiä hengellisyyksiä ja kelpaavuuksia. On hyvin inhimillistä, että hengellisistä yhteisöistä halutaan tehdä ihmisen mittaisia, niin että me pystytään käsittelemään sitä ja siitä tulee semmoinen selkeä kokonaisuus ja sitten kun sen on niin kuin oppinut ja hanskannut, niin sitten on hyvä kristitty. Ja sitten on mukava kokoontua ja elää sitä omaa elämää ja sitten kaikki ne, jotka ajattelee samalla tavalla, kuuluu siihen yhteisöön ja näin. Mutta tämä on farisealaisuutta. Ja myönnän, että on hyvin raskasta lähteä tästä, niin kuin Raamatussa, jossa sanotaan ulkopuolelle leirin. Siihen, että sinä itse teet päätöksen, että sinä näin niin kuin virituaalisesti pakkaat eväät ja lähdet itse, et kerkää porukkaa, etkä muuta, vaan sä lähdet henkisesti ja hengellisesti semmoisella matkalla, että sä lähdet itse sinne erämaahan, jossa sä kuulet, että Jeesus nyt ihmeiden tekijä ja Jumalan mieleistä sanomaa opettava Jeesus opettaa. Ja se ei ole mikään, se on henkinen tila. Se on hengellinen tila. Ja siitä voi kasvaa sellainen suhde lähimmäiseen Jumalaan, luomakuntaan, jossa sä olet avoin siinä tilanteessa toimimaan eri tavalla kuin miten sä oot tottunut toimimaan. Sä kuuntelet, sulla on sydän, mieli, sielu, mikäli en mä halua edes oppia selittämään puhki, mitä mikäkin sana tarkoittaa, tai millaisista kerroksista ihminen koostuu. Mutta silloin kun sä oot valmis toimimaan toisin kuin sä oot toiminut aikaisemmin, toisin kuin mitä sä oot nähnyt muiden toimivan, niin silloin sä alat olla sillä tiellä, että sä oot oikeasti niin sanotusti raamatun kielellä Jumalan lapsi. Ja silloin on valmis siihen, että elämään tulee ristiriitoja. Sä joudut myllertää niitä totuttuja ajatusmallejasi. Ja silloin sä et saa niitä ajatuksia
somekeskusteluita, etkä ime niitä mun tai kenenkään muun tyyppisen, kenenkään gurun ajatuksista, vaan sä henkilökohtaisesti luotat siihen, että sinä elät Jumalassa. Jumala haluaa lähestyä ja johdattaa sinua henkilökohtaisesti Jeesuksen voimalla, Pyhän Hengen voimalla, rakkaudella. Kun sä vetoat, tässä tulee sitten se rukous, mikä semmoinen huokailurukous. Kaavamainenkin rukous on varmaan hyvä, mutta semmoinen luottamus siihen, että jos universaali tietoisuus on nähnyt niin paljon vaivaa kuin on nähnyt, jotta Jeesuksen tulo ennustetaan ja Jeesuksen voimat, teot ja tähtitieteen ilmiöt ja torinoliinat ja kaikki. Ja tämä kyseinen Jeesuksen sanoma lupaa, että hän on meidän kanssa, että hän johdattaa, hän vastaa rukouksiin, Isä saa rukoilla Jeesuksen nimessä. Ja jos me pyydetään hyvää ja pyhää henkeä, niin Isä sen antaa Jeesuksen nimessä. Ja se pyhä henki on semmoinen, se antaa meille sisällä ajatuksia, se antaa johdattaa meidän elämää niin, että me törmätään semmoisiin ajatuksiin, semmoisiin asioihin, jotka vie meidän sisäistä prosessia eteenpäin. Kun on nähty tuon puolella näin paljon vaivaa, niin se on varmasti totta ja se varmasti toimii. Ja kun siihen alkaa uskoa, niin se on itsensä toteuttava ennuste ja saa huomata, että tämä toimii. Mutta se ei ole semmoista, että joku huutaa kadunkulmassa ja sitten se on hyvin hienovaraista, hiljainen ääni meidän elämässämme. Mutta se voi olla vahvakin. En muista mainitsinko keskustelussa netissä erään ihmisen kanssa taannoin, jossa keskustelu kääntyi siihen, että kysyn, että voisiko hän ajatella, että hän antaisi luvan, että jos Jumala haluaa ja näkee sen hyväksi, niin jos hän haluaa koskettaa pyhällä hengellä, niin jos hän voisi ajatella, että hän antaa siihen luvan. En saanut vastausta, antaako hän siihen luvan, mutta kun ei mennyt muistaakseni viikkoakaan, kun sain viestin, että hän oli kokenut semmoisen lämpimän virran ja sai vahvan kokemuksen siitä, että Jumala häntä kosketti. Tämä oli vain esimerkki siitä, että ihminen voi kokea Jumalan kosketuksen. Myönnän, että ateisti voi pitää tätä tämmöisenä vain ilmiönä tämmöisestä ihmisen aivotoiminnasta, että kun avautuu tämmöiselle huuhaalle, niin silloin ihminen manipuloi itsensä sellaiseen tilaan. No joo, mutta kun se ei poista sitä totuutta, että tämä lupaus näistä liittyy asiaan, joista on ihan fyysinen todiste, eli torinon käärilinjat, joita ei kukaan pysty vielä samanlaista kopioa tekemään, ja kukaan sitä skeptisesti väärennökseksi väittävä ei ole edes tutustunut niihin tutkimustuloksiin, eli ei voida edes aloittaa keskustelua siitä, koska ne, jotka tutustuu torinon käärinliinaan liittyviin tutkimustuloksiin, niin ne vähintään menee hiljaiseksi, ne ei enää osallistu keskusteluun, tai sitten ne tulee puolittain tai kokonaan uskoon. Näin se nyt vaan näyttää menevän. Fiksuimmat, jotka ei halua tunnustaa itselleen tai muille ihmisille, että torinon kääriliinat horjuttaa ateistista uskoa, niin ne vaikenee. Ainoastaan ne, jotka ei joko kykene näitä eri johtolankoja niin kuin käsittelemään yhtä aikaa ja niiden kokonaisuutta ja niiden vakuuttavuutta ja löytää sieltä oikeasti jotain niin kuin
vähemmän vakuuttavia ja jotka ei pysty edes arvioimaan, että mitkä tutkimussuunnat vaikuttaa missä mielessä hämmästyttäviltä, mutta toi olisi että ei pysty niin kuin edes keskustelemaan tällä tasolla niistä asioista, niin semmoiset sitten vastustaa sitä ja kiistää ja metelöi ja pilkkaa. Mutta olisi mielessäni, jos vastaan tulisi yksikin semmoinen, joka kykenee näitä ja haluaa panostaa niiden tutkimiseen. Niin valitettavasti siitä ei ole tällä hetkellä kunnollista kirjaa, koska se ainoa suomenkielinen, suomalaisen kirjoittama kirja, niin se ei ole niin kuin tässä merkityksessä mikään hyvä koonti näistä tutkimustuloksista. No anyways. Mä siis joku sanoi, että aasinsilta, mutta perustelen sitä, että se on yhteen sopiva tämmöinen fyysinen todiste sen väitteen kanssa ja sen kokemuksen kanssa, että kun Raamatussa luvataan, että on mahdollista, se ei ole vaatimus eikä se ole automaatio, mutta että ihminen voi kokea kaikkivaltiaan Jumalan universaalin tietoisuuden, kosketuksen, lämpönä, no sen tietää. Ja sen voi kokea johdatuksena. Kaikki näitä voi toki tapahtua niin kuin feikkinä tai uskotteluna tai yhteisön paineesta koittaa niin kuin pumpata itsensä sellaiseen tilaan, että se vastaisi tuota, mutta se ei ole sama asia kuin se, että sä henkilökohtaisesti oot valmis itse lähtemään. Otat vuoteesi ja käyt. Et ota muuta kuin ne omat evääsi. Ja henkisesti itse lähdet sille retkelle, että sä lähdet kuuntelemaan, mitä Jumalan poika opettaa erämaassa. Ja se voi tapahtua ennen muuta pyytämällä johdatusta Raamatun lukemiseen. Ja sieltä ei ymmärrä paljon mitään ja sitä voi lukea vuosikymmeniä ja sitten voi saada pyytäessään semmoisen armon, että sieltä alkaa itsekin jotain oivaltaa. Mutta olennaisempaa kuin mitä me oivalletaan sieltä ja mitä me löydetään, niin on se, että mitä se vaikuttaa, se just Jeesuksen opetukset, niin mitä se vaikuttaa meissä ihmisenä. Ja toivottavasti se vaikuttaa sen, että me etsimme sitä hienovaraisempaa, sofistikoituneempaa tapaa kohdata ihmisten kokemukset, kärsimykset, ilot, niin että siellä ei ole lakikokoelmaa, elämänohjekokoelmaa. Ja sitten ainakin sen mä tähän nyt saan mahdutettua semmoisen näkökulman, jolla tavalla mä oon nyt oppinut Raamattua lukemaan. Eli mä luen Raamattua, mä muistelen sitä, mä en nyt enää pitkään aikaa lukenut sitä, mä luin sitä monta kertaa läpi aikanaan. Mä söin sitä ja nyt mä siitä, mitä mä joku 10-20 vuotta sitten söin, niin siitä, mitä mun sisällä nyt tällä hetkellä on, niin nyt on elämänvaihe, jossa mä oon kokenut, että mä en tankkaa. Ehkä tulee vaihe, jolloin mä taas tankkaan ja luen sitä Raamattua. Mutta se, mitä sieltä nyt niin kuin nousee, niin mä palaan siihen, mihin mä viittasin esimerkkinä homoseksuaalisuuteen. Et toisaalta Jeesus sanoi jokaiselle, joka oli toiminut vastoin Jumalan vanhan testamentin lakia, ollut sukupuoliyhteydessä muut kuin puolisonsa kanssa, eli siis aviorikoksen tekijöitä ja muita, niin kun joku tuli kosketetuksi Jeesuksen opetuksesta, siitä voimasta, mikä häntä ympäröi tai mikä se sitten oli olemuksesta, ja esimerkiksi murtui ja itki ja pyysi apua, niin Jeesus
lupasi siunauksensa, anteeksiantonsa ja aina sanoi, että mene äläkä enää syntiä tee, eli älä toista virheitä. Niin se on toinen puoli ja se voidaan tulkita niin, että nyt sitten kun ollaan niin kuin saatu anteeksi, niin sitten täytyy palata siihen tiukkojen ohjeiden noudattamiseen. Se on ihan jollain tavalla looginen tulkintatapa, mutta ei. Meitä kutsutaan kasvamaan semmoiseen hengelliseen, henkisempään etiikkaan. Ja se kun mä luen Raamattua semmosena, että se on Jumalan, siis siinä kaikessa inhimillisessä kirjoitushistoriasta siitä, mitä on unohdettu kirjoittaa, mitä on kirjoitettu ja on 4 eri evankeliumia ja ne kertoo, tuntuu, että samoista tapauksista hiukan eri näkökulmista. Mä ajattelen, että se kaikki on loppujen lopuksi Jumalan johdattama. Että Raamattu on just semmoinen kuin se on tarkoitettukin, mutta sitä ei ole tarkoitettu luettavaksi niin kuin piruraamattua, eli semmoisena, että jokainen kohta voidaan ottaa sieltä irti, tulkita ja sitten se on selvä ohje, ja jos ei sitä usko ja noudata, niin sitten on taas vähän niin kuin huonompi Jumalan seuraaja. Ei, vaan se on semmoinen niin sanottu, Raamatussa sanotaan, että Jumala sanoo kuin kaksiteräinen miekka. Mulle se tarkoittaa sitä, että kun sillä niin kuin lyödään ihmisiä, että nyt sinä toimit väärin, sinun pitää tehdä näin ja pitää tehdä parannus, niin siinä on se toinen miekan, joka lyö aina sitä, joka lyö. Eli aina kun Jumalan sanaa käytetään siten, että sille niin kuin ojennetaan muita, niin se kohdistuu itseen. Ja siinä tuomitsee itsensä. Ja siitä puhuu, silloin lyö itseään samalla kun lyö toista. Eli sitä ei ole tarkoitettu ihmisten niin kuin elämän ohjaamiseen. Se, että yhteiskunnallisesti jotkut rajat pitää olla. Toki. Mutta siis se, mihin mä yritän päästä, on se ajatus, että kun tämä on niin kuin universaalin tietoisuuden antama kirja, niin samalla tavalla kuin sinne on piilotettu ensimmäisen elävän solun syntyolosuhteet, niin kuin mä aikaisemmissa osissa olen kertonut. Eli se, että maan pinnalla sieltä kuumassa kuplii kosteutta ja siinä kuplakuopassa kussakin niin on voinut tapahtua esisolun reaktioita, ne on pysynyt ne aineet niissä ja sitten ne on roiskunut sinne tänne ja ensimmäinen elävä solu on syntynyt semmoisissa olosuhteissa. Niin siellä on tämän tarkkuuden asioita ja ne on piilotettu sen tekstin pintatason alle. Niin mitä Jeesus esimerkiksi sanoo homoseksuaalisuudesta? Eihän se siitä mitä opeta. Ei meidän tarvitse huomioida sitä ollenkaan, kun eihän Jeesuskaan siitä mitä opeta. Onkohan ihan näin? Mun heikkous on toisaalta se, että mä en ole opiskellut alkukieltä, enkä ole kokenut, että se on mun tehtävä. Mutta mulla on kokemus siitä, että jos sydämelleen saa jonkun tulkintatavan, niin sen on vahvistanut semmoinen ihminen, joka osaa alkukieltä. Ja sen takia mä luotan siihen, että mun tulkintoja ohjataan, ja jos me menee väärään, niin sitten mulle johdatetaan semmoinen korjaava tieto. No tämä, missä mulla oli tämä kokemus, se oli ihan nuorena, teini-iän loppuvaiheessa parikymppisenä. Silloin kun mä eka kertaa ajattelin, että luomiskertomuksessa just valot luotiin taivaalle vasta sen jälkeen, kun elämä oli olemassa. Eli niin kuin aurinko ja kuu olisi luotu myöhemmin kuin esimerkiksi kasvit tänne. Se olisi niin kuin täysin mahdoton, niin se todistaisi, että luomiskertomus on ihan höpöhöpöä. No kun mulla tuli se ajatus, että se kuvasi tilannetta maan päältä katsottuna, eli kun
se tulivuorten katku ja ikuinen pilviverho repesi, niin silloin se on se vaihe, jolloin Jumala loi valot taivaalle. Eli ne oli siellä, mutta maan päältä katsottuna ne tuli näkyviin. Niin mä sain vahvan uskon, että siinä on eri luodassana kuin siinä, kun luodaan kasvit, kun luodaan taivas ja maa ja näin. Mä väitin kiveen kovaa yhdellä teologiopiskelijalle, että eikö sulla ole mukana se alkukerinen raamattu, niin katsoppa. Mulla ei ole tässä mitään tietoa, mutta mä oon ihan varma, että se on eri luodassana. No ei ikä ole, hän sanoi, ja kaivo alkukerisen raamatun hebreankielinen, kun se sitten on. Ja hän katsoi sieltä, ja ilme oli kyllä näkemisen arvoinen, kun hän toteaa, että mä olen oikeassa, että siellä on eri luodassana siinä kohtaa. Sitä, että sopiiko se siihen ajatukseen paremmin, että ne tuli vasta näkyviin, niin siitä ei keskusteltu, mutta mahdollisesti on näinkin. Joka tapauksessa se kertoo, että siinä on erilainen sana, niin siis tämmöisiä vakuuttumisia voi tulla silloin, kun esimerkiksi sanomassa joku asia sopii siihen paremmin. Sitten voi vakuuttua siitä, että kyllä varmaan ne sanatkin on sitten semmoisia, että ne todistaa tämän. Ja silloinkin näin oli. No niin, tämä kertoo mun suhtautumistavasta jo, miten mä oon niin oppinut suhtautua Raamattuun jo aikoja sitten. Ja sitten siihen Jeesukseen ja homoseksuaalisuuteen. Homoseksuaalisuudesta Jeesus ei suoraan puhu, ehkä, mutta silloin kun puhutaan niin kuin avioliitosta ja siitä, että jos joku hylkää puolisonsa, niin saattaa hänet tekemään huorina, joka toisen hylkäämän puolison niin tekee huorin, eli aviorikoksen. Niin siinä kohtaa on eräs mielenkiintokohta. Siis sehän on ihan, olisi todella optimaalista, että ihminen nuorena löytää itselleen sopivan ihmisen rinnalleen ja viettää hänen kanssaan hyvän elämän ja saavat sitten haudassakin viettää rinnakkain. Sehän olisi aivan optimaalista ja he täyttäisivät kaikki toistensa tarpeet ja kaikki olisi kuin paratiisissa ja perhe voi hyvin ja he on hyvät vanhemmat ja mukavat naapurit ja muut. Niin optimitilannehan on tämä. Mutta valitettavasti tämä ohje, että mies ja nainen ja aina ne olisi niin heteroita kaikki ihmiset, että se olisi tämmöinen paratiisillinen optimi, ehkä tämä voisi olla eräänlainen unelmatilanne. Mutta valitettavasti siis tähän pyrkiminen aiheuttaa maailmassa niin paljon kärsimystä, kun velvoitetaan semmoiset ihmiset, jotka ei sovi toisilleen, jatkamaan yhdessä niin, että lasten kasvuympäristö käytännössä on riitaisa ja paha. Niin se, että on joku optimi ja optimista poikkeaminen on epätäydellisyyttä eli synti, niin se ei muuta sitä faktaa mihinkään. Et on rakkaudellisempaa opetella kuuntelemaan, vaikka varttuisi sitten niin kuin itse yli 50-vuotiaana, että vasta silloin niin kuin omassa elämässä palaset menee kohdalleen, että jos ei ole yhteen sopiva puolisonsa kanssa, niin kyllä se jossain kohtaan pitää käydä niin kuin armo ja oikeus niin kaavamaisista säännöistä. Se on hyvin armollista, kun ei enää tarvitse pyrkiä olemaan täydellinen. Tarvitsee vaan pyrkiä rakastamaan, eikä rakastamistakaan kohtuuttomasti. Ja joskus ihmisen pitää saada ottaa tilaa, että hän oppii rakastamaan itseään. Se on siellä
niin kuin Jeesuksenkin toistamassa rakkauden kaksoiskäskyssä, että rakastaa Jumalaa yli kaiken, eli tajua, että maailmankaikkeuden tietoisuus on kaiken takana. Tajua se, usko se, ymmärrä se, ja tajua, että se vaikuttaa kaikessa ja kaikkeen, niin sehän on niin kuin, kaikki tulee sen jälkeen, niin silloin rakastetaan Jumalaa yli kaiken. Ja se että tämä jumalallinen kaikkeus vaikuttaa kaikessa luomakunnassa, niin silloin siitä tulee myös sen luomakunnan huomioiminen. Ja sitten tämä tulee niinku siitä, että rakastaa Jumalaa yli kaiken. Ja sitten lähimmäistäsi, eli toista ihmistä niin kuin itseäsi, niin siinä tulee, se on niin kuin, vaikka se tulee jälkeen, lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, niin se tarkoittaa sitä, että ensin pitää oppia rakastamaan itseänsä. Ja samalla tavalla, kun rakastaa itseänsä, niin samalla tavalla rakastaa toista. Eli ei esimerkiksi lankea läheisriippuvuuteen. Niin ihminen voi tarvita kasvaakseen semmoisen ajan, että hänellä on aikaa oppia rakastamaan. Niin, että hän voi sanoa, että olen ollut 5 vuotta onnellinen. Vaikka ristiriitoja on, niin mulla on tänään hääpäivä. Kiitos Hannalle siitä. Ei kaikki ole täydellistä, mutta silti kaikki on täydellistä. No joo. Mä ehkä pääsen jossain vaiheessa siihen homouteen. Niin, tässä kohtaa, kun Jeesus antoi ymmärtää, että jotka Jumala on yhdistänyt, sitä älkää ihminen erottako. Eli jos menee jonkun kanssa naimisiin, niin sitten se on hautaan saakka ja sillä selvä. Tämä on optimi. Ja Jeesus ei siinä, kun hän puhuu optimista, niin rupea siinä selittämään mitään poikkeuksia. Ja niin kuin todettu, niin siinä vaiheessa ei vielä Jeesus on kuollut ja ylösnoussut, niin siinä saattoi olla. Tämä on teologisesti hyvin hataralla pohjalla, mutta myöskin se saatanallinen, tiukka, kaavamainen lain noudattamisen periaate oli vielä jollain tavalla Jeesuksenkin opetuksissa mukana. Ja se olisi poistunut sitten ja korvautunut pelkällä rakkaudella vasta Jeesuksen ylösnousumuksessa. No anyway, opetuslapset rupesivat kapinoimaan, että no jos se noin tiukkaa ja hankalaa on, niin kyllä on parempi sitten miehen olla niin menemättä naimisiin ollenkaan. Tämmöinen on, en muista missä evankeliumissa. No mitäs Jeesus sitten rupeaa sanoa? Vastaako hän tähän? Vai puhuuko se vähän jotakin niin kuin... Mutta joka tapauksessa se, mitä Jeesus siinä kohtaa tilanteen tultua alkaa opettaa, ja mikä on johdatettu, että se pysyy ihmisten mielissä siihen saakka, että evankeliumikirjoittaja kirjoitti sen ylös. Ja siinä prosessissa mä siis luotan, että koska universaali tietoisuus Jumala on kaikessa kaikkialla, niin se tuli tallennettua just semmottiksi ja semmoisine virheineen, että se on Jumalan tahdon mukaista. Siis mä uskon, että Raamatussa on virheitä, ne virheet puhuu meille just sitä, mitä niitä on tarkoitus puhua. No tässä mä en näe virhettä. Mutta taas asiaan. Miten se menikään? Jeesus sanoi jotenkin näin, että niin tämä mitä hän opetti, niin se ei sovi kaikille. Sillä niin kun, on sellaisia, jotka on avioon kelpaamattomia syntymästään saakka, ja on sellaisia, jotka on avioon kelpaamattomia ihmisten aikaansaamina. Niin Ja sitten hän sanoi, että joka voi tämän itsensä sovittaa, sovittakoon. Jaa, siis joillekin on naimattomuus joko niin kuin syntymästä saakka, ettei mies ota vaimoa vaimo miestä, niin varsinkaan niin kuin mies vaimoa, ja sitten osalla niin kuin ihmiset on aiheuttanut sen tilanteen. Onko se puhuksi jostain eunukeista?
No voi olla. Mutta tällä tulkinnan tasolla sitten kristilliset kirkot ja hengelliset yhteisöt on menneet. Mutta sillä samalla vakaumuksella, vakuuttuneisuudella, kun mä luotin siihen, että valot taivaalle luotiin eri sanalla, Raamatun sanalla, kuin muut luomiset, niin samalla vakuuttuneisuudella mä ajattelen, että tähän voi lisätä muutaman sanan. Aina kukin ihminen voi sovittaa tämän omalle kohdalleen ja lisätä siihen jonkun sanon. Osa on heteroavioliittoon sopimaton syntymästään saakka, ja jotkut on heteroavioliittoon sopimattomia, kykenemättömiä niin kuin ihmisten aiheuttamana. Mitä siitä sitten? Olen täysin vakuuttunut, että Jeesus tiesi sen, mitä tiede tulee joskus selvittämään, että on ihmisiä, joilla on homoseksuaalinen suuntaus syntymästään saakka. Johtuu se sitten hormoneista tai ihan mistä tahansa. Ja on joka tapauksessa. Syntymästään saakka on homoseksuaali. Tai voi olla aseksuaali. Tai voi olla jotain muuta poikkeamia. Ja siitä ei tosiaankaan, kun Jeesus ei sano, että menepä sitten seurakuntaan ja pyydä, että rukoillaan ja sitten lähdet eheytysleireille ja kyllä se siitä. Se vaatii vaan kovaa taistelua ja Jumalaan luottamista, niin kyllä sinä muutut heteroksi. Ei. Mun mielestä siinä sanotaan erittäin kauniisti, että joka voi sovittaa sen itseensä, niin sovittakoon. Ja rivien välissä sanotaan, että ja muut pitää suunsa kiinni ja rakastaa sitä ihmistä, joka sovittaa sen asian itseensä. Jos tässä asiassa sitten halutaan noudattaa rakkautta ja halutaan rakastaa Jumalaa yli kaiken, siis myös sitä luomakuntaa ja totuutta luomakunnasta, näin. Jos me halutaan rakastaa lähimmäistä niin kuin itseään, niin kyllä se tarkoittaa sitä, että me kunnioitetaan homon kokemusta, kaipuuta saada lähelleen ihminen. Mä en puolusta sellaista mä itse en pidä välttämättä pahana sitä, että ihmisellä on useampi fyysinen kumppani. Mutta sellaista ihmisten niin kuin, hyväksikäyttämistä, jossa se ihminen persoonana ei tule kohdetuksi, jolloin ei välitä siitä toisesta ihmisestä, vaan se toinen ihminen on omien halujen, fetissien kautta niin kuin riiston ja kohtaamattomuuden kohde, niin se on mun mielestä ainakin tämänhetkisessä mun ajattelussa semmoinen kynnys, jota mä en halua, että noin ihmiset ylittää. Ja lapset, kun niitä rakastaa niin paljon kuin itseänsä, niin totta kai haluaa luoda pysyvän, taloudellisesti, jos mahdollista, niin turvallisen ja henkisesti ja hengellisesti turvallisen ympäristön. Ja jos sitä auttaa se, että vaikka ei tule hirveän hyvin toimeen puolisonsa kanssa, niin pystyy sen hoitaa ja itsekin pärjää siinä, eikä kiellä itseänsä, niin jatkako. Mutta jos ne asiat tulee hoidettua ihan ok siten, että kun meitä on käsketty rakastaa itseämme, kun pyrimme ottamaan kaikki osapuolet huomioon ja pyrimme tekemään semmoisen pienimmän pahan vaihtoehdon mukaiset ratkaisut ja valmiina siihen, että erehdymmekin niissä, niin minä en hyväksy semmoista kristillisyyttä, jossa tuomitaan ero ja uudelleen naimisiin meneminen. Se on tässä rakkauden kaksoiskäskyssä, joka pitää olla kaikkein korkein, tärkein, niin siinä sen mukaisesti
kun pyrkimys on siihen, että huomioidaan kaikki osapuolet ja huomioidaan myös esimerkiksi se, että ihastumiset kestää vuoden, niin onko sen arvoista hajottaa kaikki? Niin, joo. Eli mut voi tuomita sen takia. Ja avioliitossa kyse on sopimuksesta ja aviorikoksessa on sopimuksen rikkomisesta. Mitä on sovittu? Jos se rikotaan, niin se on sen sopimuksen rikkomista. Kyllä. Näin ajattelen. Ja ajattelen, että tässä maailmassa on paljon pahempi se mentaliteetti, että sääntöjä, lakeja, niiden alkuperäinen tarkoitus parantaa ihmisten elämää, se ylittyy kaavamaisella halulla olla pilkun viilaaja. Ja esimerkiksi ajattelen, että on suurempi synti tuomita lähimmäisiä siitä, että he tilanteen tullen haluavat ajaa 5 kilometriä, 10 kilometriä tunnissa ylinopeutta, silloin kun se esimerkiksi kaikki ajavat samaa nopeutta ja silloin on turvallisempaa, niin se, että joku alkaa siinä välissä tuomita muita sen takia, että yhteisesti sovitusta laista nyt ei saa ylittää yhtään, että mieluummin ajaa 15 kilometriä alle nopeutta, kun lakia ei saa rikkoa. Niin tämä kaavaamaisuus on suurempi synti kuin tilanteen huomioiminen. Ja jos se saadaan liikenne kulkemaan turvallisesti, niin se, että ihminen on valmis luopumaan omasta maineestaan olla lainkuuliainen kansalainen, niin se on semmoinen rakkaudellinen uhraus jossain tilanteessa. Se, että on pilkunviilaaja, sääntöjen tiukka noudattaja, siinä on kyse omasta ylpeydestä, jolloin se lain säännön periaatteiden noudattamisen sen aikaansaama itsetunnon kohotus on tärkeämpää kuin se, että huomioidaan jokainen osapuoli, ymmärretään, että jollakin on kiireempi ja ymmärretään sitäkin, että joku on vähän kahjo ja sitten vaan koitetaan, me toivotaan, että pahimmat ylilyönnit pois ja päästetään ohi, niin sitten se on taas turvallista, kun se ajaa yksinään ja ehkä osuu hirveen, mutta toivottavasti hidastaa sitten taas koulun kohdalla. Ja että me ajateltaisiin, mikä oikeasti on niin kuin ohjeiden perimmäinen tarkoitus ja miten siihen, niin kuin, siihen perimmäiseen tarkoitukseen päästään. Esimerkiksi yhteiskunnan laissa on tärkein se ajatus, mikä siellä takana on. Ja tänä aikana surettaa suuresti just täällä Suomessa se mentaliteetti, mikä on aivan liikaa virkamieskunnan ja lainsäätäjiä ja muidenkin niin kuin ajatuksissa, että kun luodaan joku laki, niin sitä tulkitaan tiukemman mukaan. Ja sitten joku menettää tuet, aivan välttämättömät tuet sen takia, että joku pykälä jossakin sattuu nyt jonkun tiukimman, kaavamaisimman tulkinnan mukaan ylittymään ja sitten peritään kaikki tuet takaisin. Ja sen sijaan kaikkivaltiaan edessä rakkaudellista autuasta olisi virkamiehen ottaa jopa riski joutua itse niin kuin ojennetuksi sen takia, että on armollinen. Siinä on se jumalallinen rakkaus. Että halutaan tulkita sääntöjä. On ne sitten avio, sukupuoli, nopeusrajoitus, Kelan yhteisten varojen
toisten elannoksi tarkoitettujen varojen jakamisperiaatteet, kaikki. Meitä kutsutaan rakastamaan totuutta, tasapuolisuutta, armollisuutta, mutta ei siinäkään niin kuin haluta kenelläkään kohtuuttomia, niin kuin ei muille veronmaksajillekaan haluta mitään kohtuuttomia. Ei me haluta vapaamatkustajia tänne, se on ihan ymmärrettävää. Mutta jokainen henkilö, jokainen tilanne pitäisi kristillisen rakkauden, jumalallisen rakkauden nimissä kohdata yksilöllisenä tilanteena. Kaavamaisuus on sukua just sille niin kuin lainomaisuudelle. Ja tämmöiseen ajatteluun mun mielestä, tämmöiseen suhtautumiseen mun nähdäkseni, mun mielestäni universaalin tietoisuuden Jumalan sanoma kutsuu meitä. Ja yksi peruste tähän toivottavasti loppuun. Mä pyrin tuntiin, mutta yli tunti nyt taas menee. Niin on niinku se, miten suhtautua Raamatussa apostolien kertomuksiin. Siitä tulee nyt 2 asiaa. Esimerkiksi, kun mä sanon niistä virheistä. Esimerkiksi semmoisessa kohdassa, missä Paavali kertoo näin ja tuomitsee homoseksuaalisuuden, että miehet ovat syttyneet toisiinsa ja harjoittaneet haureutta, niin hän perustelee tai antaa taustaksi, että minkä takia näin on käynyt, niin hän ilmoittaa syyksi että he ovat palvoneet epäjumalan temppelissä liskoja. Ja sen takia Jumala on sallinut heidän niin kuin tämmöiseen syntiin langeta. Eli siis, jos rehellinen, täysipäinen kristitty lukee Raamattua, Paavalin kirjeitä, ja lukee sieltä, että homoseksuaalisuus on kategorisesti ja sen harjoittaminen ja homoseksuaalinen sukupuoliyhteys on Jumalan selvästi kieltämä, niin silloin myös se kristitty joutuu samaan lauseeseen sanomaan, että koska tämä johtuu siitä, että homot palvovat liskoja epäjumalan temppelissä. Nyt ei ihan toimi. Jos me rakastetaan totuutta, me tiedetään, ja Jeesuksen sanoista tiedetään, että osa on heteroavioon kelpaamattomia syntymästään saakka, eli homoseksuaalisuus ei johdu mistään epäjumalan palvomisesta. No miksi? Voisi ajatella, että tämän perusteella Raamattu onkin sitten ihan satukirja. Ei, vaan se on hengellinen kirja, johon se on kaksiteräinen miekka, joka on tarkoitettukin, että jos et sä sitä lue nöyränä, jollet sä tutki sitä rukoilla, jollet sä valmis kipulemaan ristiriidoissa niin kauan, kunnes sä saat niihin niinku ymmärryksen, niin tämä kohta johdattaa sut väärään. Ja se käy ilmeiseksi, että kun sä oot tuomitsija, niin silloin sä oot ymmärtänyt väärin. Ja sitten kun sä tajuat, että siihen on nimenomaan laitettu tämä päätön selitys homouden syystä sen takia, että sulla olisi mahdollisuus tajuta, että Jumala on iskenut tähän niin kuin leiman, että tämä kohta, sä tajut nyt, pitäisi tajuta itsekin, että tämä kohta kertoo, on meille opiksi siitä, kuinka vaikeaa Paavalinkaan tasoisen Jumalan näkyjen ja äänen kuulijan, näkijän ja kuulijan on ollut vaikeaa päästä farisealaisista näkökulmistaan eroon, koska hänellä ei ole tieteellistä tietoa edes ollut, ei ollut mitään mahdollisuutta edes niin kuin käsitellä sitä millään niin kuin syvemmällä tasolla. Ja tässä päästään siihen niin kuin Raamatun asioiden täydellisyyteen ja lopulliseen. Nimittäin kun Jeesus sanoi, että ylösnousemuksensa jälkeen muistaakseni, että Jeesuksella olisi vielä paljon opetettavaa, mutta opetuslapset, te ette kykene vielä ottamaan niitä vastaan.
vaan Pyhä Henki tulee ja opettaa teille kaiken. Ja nyt sitten on yleisesti mun käsittääkseni kristikunnassa ajateltu, että nyt näiden apostolien kirjeiden kirjoittamisen aikakaudena Pyhä Henki antoi kaiken, ja nyt kun Raamattu on lyöty kiinni, niin siinä on nyt sitten se kokonaisuus, ja siihen ei saa lisätä enää mitään, että ei Pyhä Henki nyt enää anna mitään lisää, vaan Raamattu lopullisessa muodossaan, se on se, mitä Jeesus haluaa opettaa. Okei, kuulostaa oikein hienolta ja perustelulta. Mutta yksi kysymys näin perusteleville. Kertokaapa, mitkä asiat, sellaiset olennaiset asiat, Uuden testamentin apostolien tekojen ja apostolien kirjeiden ja sitten Johanneksen ilmestyksen, mitkä asiat siellä on semmoisia asioita, jotka on ollut niin kuin ihan selvästi semmoisia asioita, joita Jeesus ei olisi voinut vielä opettaa, jotka oli niin mullistavia, että se oli täysin mahdotonta, että opetuslapset olisi voinut niin kuin Jeesukselta saada ne. Mikä oli niin mullistavaa, että siihen pitää antaa niin kuin aika, ja sitten se päättyi siihen, kun Raamattu lyötiin kansiin ja siinä oli ilmoitus. Mä en löydä semmoista asiaa. Ei joku semmoinen, että Pietari näki alas 4 kulmasta lasketun kankaan ja sen kautta, näyn kautta ymmärsi, että myös pakanat on osallisia Jeesuksesta ja Jumalasta. Ja se, että niitä ei tarvitse ympärileikata, niin ei nämä nyt ole sen suuruusluokan asioita, että koko ihmiskunnan saama ilmoitus, kyllä ne, ei siinä olisi paljon tarvittu, kun Jeesus olisi voinut vaan niin kirjauttaa ylös. Niin, ei siinä ole mitään järkeä, että se Pyhän Hengen ilmoitus, että se olisi se, mitä nyt Uudessa testamentissa on. Ei siellä ole mitään niin mullistavaa, joka antaisi sen arvon, että sanotaan, että Pyhä Henki johtaa teidät kaikkien totuuteen. Mun kaaliin se ei mene. Mutta mun kaaliin menee se, että niin kuin mä olen aikaisemmin näissä selittänyt sitä, että mun nähdäkseni Jumalan universaalin tietoisuuden, joka siis kvanttiilmiöinä on joka puolella, sen ajatus ei ollut luoda kristittyjä kirkkokuntia, ja mikään niistä ei ole se kaikkien paras, ja ei ollut tarkoitus, että täällä eletään kristittynä, vaan se on yksi puoli siitä. Ne kristilliset kirkot on säilyttänyt niin kuin Raamattua ja sitä kirjallisuutta ja sitä kulttuuria kyllä, josta voidaan oivaltaa se olennainen. Mutta se, mihin Pyhä Henkeä tarvitaan, on se, että kun Jumalan tarkoitus nähtävästi oli antaa siis lisäboosti kulttuurievoluutiolle, jotta tiede, talous, kaikki tämä henkinen puoli kehittyy niin pitkälle, että ihmiskunta voi kehittää tieteen ja rakastaa totuutta, rakastaa olevaisuutta, eli jumalallista luomistyötä niin paljon, että haluaa selvittää sen kvanttitasolle saakka ja sitten tuonne galaksiryhmien tasolle ja alkuräjähdykseen saakka, jotta Jumalalla olisi yleisö, joka pystyy näkemään, kuinka mielettömän hieno luomistyö tämä meidän maailmankaikkeus on. Niin se tiede tuo meille ei se ole uutta asiaa, mutta uutta asiaa meidän nähtäville. Eli se yleinen ilmoitus, joka kertoo Jumalasta, eli kaikki se tieto, mitä me saadaan olevaisesta ja mikrotasolta makrotasolle, kaikki se tieto, kaikki myös se tieto, mitä me saadaan niin kuin ihmistieteistä, miten salaperäinen ihmisen tietoisuus on
Se, että me opitaan, että millainen eläimet on tuntevia eliöitä ja siis kaikki, niin se lisääntyvä tieto, myös tieto siitä, miten homoseksuaalisuus ihmisessä syntyy, kehittyy, mikä sen ihmisen seksuaali-identiteetin, hataruuden, kehittymisen vaiheet ja tasot on, niin nyt me tarvitsemme pyhähenkeä tai sanoisin rakkautta siihen, että me tulkitsemme sitä rakkauden sanomaa tämän lisääntyvän yleisen ilmoituksen eli tieteellisen tiedon näkökulmasta tai sitä tietoa sen rakkauden näkökulmasta. Ja siihen tarvitaan sitä pyhää henkeä. Ja pyhä henki tarkoittaa sitä, että me ollaan nöyriä ja pyydetään siihen viisautta. Semmoista viisautta, joka säteilee sitä maailmankaikkeuden kvanttitietoisuuden kosketuspintaa meihin ja toinen toisiimme ja annetaan sen niin kuin tunteissa ja ajatuksissa ja koko olemuksessamme elää meissä ja nöyrtyä niiden ristiriitojen ja vaikeiden asioiden edessä niin, että me voitaisiin löytää semmoinen paras, mahdollisimman hyvä kompromissi siitä, miten me kohdataan omia lapsiamme, naapurilapsia, joilla on esimerkiksi sukupuoli-identiteetin kriisi. Ja tämä herättää vastustusta niissä, jotka haluaa kaavamaisuutta, tuttua, turvallista periaatetta. Mä en halua ajatella mitään, ihminen pelkää, että hän löytää itsessään homouden piirteitä, niin ei halua käsitellä asiaa ollenkaan, eikä halua, että yhteiskunnassa puhutaan, ei halua, että se näkyy missään viihdeohjelmissa, ei missään. Kristityt haluaa kieltää sen asian. Kristittyjen perheen lapset elää ympäristössä, että ne ajautuu yrittämään tai itsetuhoisiin ajatuksiin sen takia, kun ne ei kelpaa semmoisena kuin ne on. Ei vaan mitä kutsutaan kohtaamaan. Hauraus, heikkous omassa itsessämme, vajavuus, suostua ole vajavainen toisten hyväksi, suostua ole epätäydellinen toisten hyväksi ja etsitään sitä hyvää elämää. Sulle, mulle, naapurin Reiskalle, tässä ei ole Reiskaa tiettävästi, ja naisille. Naiset mä nostan sen takia, että tämän kaavamaisen, saatanallisen, lakiuskoisen, joka niin kuin näkyy diktatuureissa, idässä, lännessä, jos sä olet konservatiivi, perinteisten sukupuoliroolien kannattaja, niin sä olet silloin samassa laarissa diktatuurien ja semmoisten uskonnollisten liikkeiden, jotka sortaa toisia, jotka on valmiita tappamaan ja muuta. Sä oot niiden hengenheimolainen. Katso maailmaa ja näe. Että vaikka sä ajattelit, että sä olisit Jumalan palvelija ja Jumalan lain palvelija, niin oikeasti, jos sä olet tiukasti perinteisten roolien kannattaja, niin sä oot niiden hengenheimolainen, jotka lähettää kansalaisiaan sotaan sen niin kuin kunnian säilyttämisen vuoksi ja muuta. Niin ne samat haluaa kieltää homouden. Ne samat käyttää ihmisten konservatiivista taipumusta hyväkseen, hajottaakseen länsimaisen sivistyksen, joka pyrkii tämän Jumalan tahtoman suolana yhteiskuntaa vaikuttavan evankeliumin pyhän hengen johdatuksen kautta johtaa yhteiskuntaa semmoiseen, että jokainen kohdataan yksilönä. Ja mä en kiistä, etteikö tässä olisi ollut ylilyöntejä. Ja esimerkiksi se woke-kulttuuri meni välillä liian pitkälle. Eli se sen sijaan, että se olisi antanut
tilaa ja lisännyt keskustelua, niin se alkoi joissain tilanteissa estää keskustelua, joka vaikeutti ihmisten kasvua, henkistä kasvua näissä asioissa. Silloin kun turvallisen tilan vaatimus esti asioista keskustelun, niin silloin annettiin aseet näiden konservatiivien käsiin. En sano tarkkaan, mutta semmoinen olo mulla on, että siinä vihervassarit, haukutut vihervassarit, niin voimme mennä kyllä itseemme. En mä oikeasti kai ole vihervassari, mutta mä oon valmis ottamaan vihervassarin leiman ennemmin kuin jonkun muun. Nimittäin oikein ymmärretty yleinen ilmoitus pyhän hengen ja rakkauden kautta tulkittuna johtaa jonkun asteiseen sosialismiin, jonkun asteiseen vihreäseen aatteeseen, jonkun asteiseen semmoisen kaikkien huomioimiseen. Mutta jos me ollaan rehellisiä, niin meidän pitää myöntää, että jotkut voimat, jotkut ihmiset haluaa hyväksikäyttää kohtuuttomasti meidän hyvää tahtoisuutta. Siksi myöskin semmoinen tietyn näköinen kovuus, ihan samalla kuin että rauhaa rakastava yhteiskunta, parabellum, vai miten se menee, että jos haluat välttää sotaa, niin varaudu siihen, valmistaudu siihen. Valitettavasti me tarvitaan poliisivoimat, me tarvitaan palokunnat, ja me tarvitaan puolustusvoimat, me tarvitaan oikeuslaitos. Ja meidän täytyy huomioida myös se, että meidän hyvän tahtoisuutta jotkut haluaa käyttää hyväkseen. Mutta siinäkin pitää kohdata jokainen ihminen yksilönä. Vaikka on yhteiskuntia, joista tulee prosentuaalisesti enemmän semmoisia, jotka mahdollisesti haluaa tuhota tämän länsimaisen sivistyksen ja yhteiskunnan, niin huomattavaa on, että ne, jotka vastustaa kaikkea niin kuin voimakkaimmin esimerkiksi maahanmuuttoalueelta, joissa on semmoinen henkinen kulttuuri, jossa halutaan niin kuin alistaa nainen ja muuta, niin niillä suomalaisillakin vastustavilla piireillä niillä on usein se sama mentaliteetti, jossa halveksutaan naista. Eli siinä on Jeesuksenkin käyttämä, kun syytät toista, niin siihen samaan siinä, tai siis on avostoleilla, ja Raamatus joka tapauksessa, että kun syyttää toista, niin siihen samaan itse syyllistyy. Tai vanha sanonta, että patakattilaa soimaa musta kylki kummallakin. Silloin, kun näissä asioissa ei ole nöyryyttä siihen, että itsekin on vajavainen, niin silloin on vaikea nähdä sitä tilannetta rehellisen tasapuolisesti. Eli lähinnä sen takia mainitsen nyt tämänkin asian, koska rakkauteen kuuluu myös realismi. Rakkautta ei ole se, että on läheissuhteissaan läheisriippuvainen ja pyrkii niin kuin paapomaan esimerkiksi alkoholistia rinnallaan, niin että käytännössä mahdollistaa hänen alkoholisminsa. Eikä ole yhteiskuntana tarkoitus, että elätämme ihmisiä, jotka haluaa hyväksikäyttää. Toisaalta, jos joku onnistuu, se on hänen ongelmansa, mutta yhteiskunnalle ei ole varaa suurissa määrin tämmöiseen, ja realismi näissä asiassa, totuus joka asiassa. Ehdottomasti meidän voimiemme mukaan pitää parantaa maailmaa, armahtaa, auttaa, mutta ei me saada olla myöskään niin kuin hyväksi käytettynä. Ja meidän ei pidä ruokkia kaavamaista sääntöjen lakien tulkintaa, ei niin kuin läheisissämme omassa yhteiskunnassa, eikä myöskään niin kuin maailmalla.
Mutta loppujen lopuksi mä luotan ja haluan muillekin niin kuin toivottaa sitä, että meitä on vastassa kuitenkin loppujen lopuksi rakkaus. Se rakkaus, jonka Jumala osoitti, jonka väkevyyden voiman hän näytti siinä, että Jeesus sen ristin kuolemassa hän on ristinnaulinnut kaiken sen kaavionmaisen saatanallisen laintulkinnan. Ja sen tilalle on tullut ylösnousemuksen sanoma. Se, että vaikka tämä maailmankaikkeus loppuu, niin siinä yhteydessä loppuu lopullisesti myös kaikki paha. Ja sen jälkeen on hyvää. Ja meitä kutsutaan etsitymään siihen hyvän reitille. Ja jokaisella on tie auki, taivastie auki, iankaikkisuuteen, paratiisiin. Mutta meitä kutsutaan jo täällä myöntämään se, että me ei koskaan olla täydellisiä, ei sinne päinkään. Mutta meille on luvattu voima, joka muokkaa meistä siedettävämpiä. Niin, että me voimme sietää itseämme ja lähimmäisetkin voi sietää meitä. Ja vaikka ei sietäiskään, niin me tiedetään, että meidät on kutsuttu oikealle tielle ja valmistutaan sitten, kun tulee uudet maailmanajat. Eli jokainen kelpaa sille tielle sellaisena kuin on. Ja voima muutokseen, jos sen arvon saa, niin se tulee ylhäältä. Vaikka se tulee kyllä tästä joka puolelta, koska me olemme jo siinä voimakentässä tai siinä kvanttikohinassa, jossa on se tietoisuus, jossa on kaikki voima, ihmeitä tekeväkin voima. Ja me tiedän, että se voima tulee näkyviin. Se on tullut jo näkyviin ja se tulee. Me saadaan pyytää sitä, että universaali tietoisuus, joka on rakkaus, näyttää voimansa, jotta se rakkauden voiman lohduttavuus tulee meille näkyviin. Jeesus on myös parantaja. Hän on luvannut parantavan voiman meille. Nyt tuli pitkä. Eikö me tiedä, katsoako tätä kukaan. Mutta kyllä mä nyt taas ajattelen, että kyllä tämä editoimatta saa mennä. Jos on jotain virheitä, niin olkoon nekin tarkoituksella tai pitäähän vastustajille antaa jotakin kättä pidempää. Eli jos me etsimme positiivista, me ympäröimme itsemme positiivisuudella ja se on itsensä toteuttava ennuste. Jos me saadaan uskon kipinä, että meistä pidetään huolta, se uskon kipinä on semmoinen uskon rukous, joka toteuttaa itsensä. Tämä on niin ihan psyykkisestikin. Ihan tämän päivän jossain lehdessäkin taisi olla siitä just, että tai mediassa joskin oli se, että kun ihminen ajattelee positiivisesti, niin kehokin huomaa sen ja alkaa voida paremmin. Ja tämä on myös Raamatussa, että uskokaa jo saaneen, kun te pyydätte, niin silloin sen saa. Toimii itsensä toteuttavana psyykkisenä mekanismina, mutta vakuutan, että ainakin ajoittain se toimii myös yliluonnollisesti. Että jäädään sen rakkauden varaan, joka meitä on vastassa. Tämän elämän jälkeen, tämän maailmankaikkeuden jälkeen ja myös joka paikassa, joka hetkessä, missä me ollaan, kun me halutaan lähteä sitä
Jeesuksen vuorisaarnaa kuuntelemaan, halutaan laittaa kengät jalkaan ja henkilökohtaisesti lähtee etsimään, että mitä se saarnaa ja mitä se opettaja, puhuuko se mulle jotakin, niin siinä henkisessä, hengellisessä prosessissa sinua minua vastassa rakkaus. Se antaa iloa, se antaa rauhaa, vaikka siinä prosessissa on ristiriitoja ja vaikeitakin hetkiä. Jäädään kaikkivaltiaan universaalin rakkauden huomaan. Ja ollaan sillä tiellä, vaikka välillä kompastuttaisikin ja eksyttäisiin. Rakkautta ja rauhaa.